Heinäkuun 3. päivä, Jumalan kansa. Minä otan teidät kansani ja olen teidän Jumalanne. Toinen Mooseksen kirja, 6. luku ja 7. jae. Jumalan luomistyön päätöstarkoitus, kirjoitti Alan Stibes, oli tehdä kansa, josta hän voisi sanoa, minä olen heidän, he ovat minun. Minä olen heidän Jumalansa ja he ovat minun kansani. On ihmeellinen oikeus kuulua Jumalan kansaan. Vanhassa testamentissa Jumala puhuu Herrana, luojana, isänä, tuomarina, kuninkaana, auttajana, pelastajana, kalliona, turvana ja puolustajana ja Israelista hänen omanaan, hänen kansanaan, hänen poikanaan, hänen viininään, hänen palvelijanaan, hänen viinitarhanaan, hänen morsiammenaan, hänen Jumalaan, Jumalanaan. Aina painostetaan Jumalan herruutta. Jumala vapautti kansansa Egyptistä, sääti liittonsa lakinsa, piti kansastansa huolta, johdatti sen erämaan halki, antoi kansalleen valtakunnan, lähetti sille profeettoja, vapautti sen maanpausta. Ja kun aika tuli, oli tullut lähettää heille poikansa. Jumalan kansan historia sitä vasten on täynnä epäonnistumisia, tottelemattomuutta, kapiointia, luopumusta, syntiä, lankeemusta. Kuitenkin Jumala tuomionkin keskellä tarjoaa pelastusta, lupausta uudesta rakkaudesta ja armosta. Ehtona on vain se, että he palaavat hänen luokseen. Hesekiel 36. luku 24. ja 26. Hosea 14. luku 1. jakeesta 8. Jumalan herruus, ihmisen pappina ja Jumalan pelastus käyvät ilmi myös uudesta testamentista. Enkeli kertoi Sakariaalle, että heidän poikansa toimittaisi Herralle valmistetun kansan. Luukas 1. luku ja 17. jae. Kun Johannes varttui, hän saarnasi parannusta, jotta ihmiset olisivat valmiit kuulemaan Jeesuksen tuomat hyvät uutiset. Kun hän saapui vapahtamaan kansansa heidän synneistänsä. Matteus 1. luku 21. jae. Isä, auta meitä paremmin ja selvemmin tiedostamaan, että olemme Jumalan kansa. Millainen Jumalan kansa pitäisi olla?